demander aux opérateurs combien d'un ami monsieur par jour. Des doors open et des doors closed. Ils n'ont même pas le temps, ils n'ont même plus le temps de regarder le périmètre extérieur de sécurité. Good morning. This historic moment, Finland is participating first time as an invitee to this ministerial meeting of defense ministers of NATO. And of course, looking forward to become a full member of NATO soon. This process has been proceeded quite well so far. We have 28 out of 30 ratifications. Thank you for all the support we've got already, and of course we hope that the missing two, we will get those ratifications as soon as possible. The sooner the better. We are living, of course, serious times in Europe. We still have a war in the heart of Europe, in the middle of Europe, and unfortunately it seems that it will take still probably a lot of time before we see the end of this war, but hopefully soon anyway. We will have some other meetings here as well. I just participated in an Arctic meeting. Today we have a meeting of contact group supporting Ukraine, so-called Rammstein format. And I will have some bilateral meetings as well. For example, bilateral meeting with Turkey and Hungary during these days. Tomorrow we'll have also a trilateral meeting between Sweden, Finland and the United States. So good to be here during these windy times. Thank you. Ja sitten tänne päin, eli suomalaista. Tämä on hieman historiallinenkin kokous, koska nyt Suomi ja Ruotsi osallistuvat ensimmäistä kertaa Naton ministerikokoukseen tarkkailijajäseninä. Aiemmin olemme saaneet silloin tällöin olla osa näistä kokouksista mukana, mutta nyt olemme miltei koko kokouksen mukana erittäin jännitteisessä tilanteessa. Meillä sota jatkuu ja merkkejä rauhoittumista ei valitettavasti ole. Melkein voi sanoa, että pikemminkin päinvastoin. On tärkeää, että pääsemme keskustelemaan Euroopan turvallisuuspoliittisesta tilanteesta tällä joukolla. Itselläni on myös muita kokouksia täällä näiden kahden kokouspäivän aikana. Meillä oli äsken arktisten maiden tapaaminen. Tänään on myös niin sanottu Rammstein-formaatti, eli maita, yli 40 maata, jotka tukevat Ukrainaa eri tavoin, kokoontuu tänään. Ja lisäksi vielä kahdenvälisiä tapaamisia. Tapaan Turkin ja Unkarin puolustusministerit ja huomenna vielä kolmivälinen tapaaminen yhdessä Yhdysvaltain puolustusministerin ja Ruotsin puolustusministerin kanssa. Päivän teema on Ukraina ja Ukrainan avustaminen. Miten Suomi pystyy auttamaan Ukrainaa vielä enemmän? Me ollaan 9 erillistä apupakettia annettu Ukrainaan tähän mennessä. Lisäksi muun muassa koulutustukea, humanitaarista apua, taloudellista apua. Ja kyllä meillä on tarkoitus se, että tätä apua jatketaan niin kauan kuin tarvitaan. Eli todennäköisesti tulemme myös puolustusmateriaalia jatkossa Ukrainaan toimittamaan. Mitä odotatte kahdenvälisiltä keskustelulta, etenkin Turkin ja Unkarin kollegoiden kanssa? No ainakin sellainen tilannekatsaus kiinnostaisi, että minkälainen näkymä sen suhteen on, että miten tuo ratifiointi mahdollisesti olisi etenemässä Unkarissa ja Turkissa. Totta kai tuon esiin sen toivomuksen, että molemmissa maissa voitaisiin kohtuullisen pian edetä. Voiko joku nyt kähtää eteenpäin tässä asiassa tämän kokouksen aikana ja yhteydessä? No, en lähde sitä nyt ennakoimaan, että ehkä tilannekatsaus, mutta jos on jotakin terveisiä suuntaan tai toiseen, niin niitä on tietysti mahdollisuus välittää tässä. Turkin suhteenhan meillä on sovittu Madridin huippukokouksessa tietty rakenne, millä näitä keskusteluja käydään. Turkki voi kyllä luottaa siihen, että Suomi on sitoutunut terrorismin vastaiseen taisteluun. Teillä on tiivistä yhteistyötä Hulkvistin kanssa. Miten tärkeää Suomelle on, että NATO-jäsenyys syntyisi yhtä aikaa? Kyllä se on
tärkeä ja se on tavoitteemme ja muulloin välitä edes lähteä spekuloimaan. Saatteko Yhdysvaltain kollegalta nyt henkistä tukea tähän? No katsotaan. Kyllä Yhdysvallat on tukenut vahvasti Suomen ja Ruotsin NATO-prosessia ja uskon, että näin on vaftakin. Varmaan huomisiltana voin kertoa tarkemmin näiden kokousten terveisistä. Kiitos paljon. Meidän pitää nyt valitettavasti jatkaa matkaa. Joo, kiitos. Kiitos.